Dale, vai. Vaihto tasan yksi. Kaksi yksi. Letpallo. Kolme yksi. Vaihto 2-3. Yli. Tasan 3. Vaihto 4-3. Alle. Vaihto tasan 4. Vaihto 5-4. Vaihto tasan 5. Alle. Vaihto 6-5. 6-5. Seiska 5. Vaihto 6-7. Vaihto 8-6. Vaihto 7-9. Väärin. Vaihto 10-7 eräpallo. Väärin. Vaihto 80 eräpallo.
90 eräpallo. Erä 11.9. Aika. Nolla. Yksi nolla. Väärin. Tasan yksi. Vaihto 2-1. Vaihto tasan 2. Vaihto 3-2. Vaihto tasan 3. Thank you.
4-3. Vaihto tasan 4. Väärin. Viis 4. Kuusi 4. Oikea puoli. Oikea puoli. 6-4. 6-4. Vaihto 5-6. Tasan 6. Joo, pelatallet. Tasan 6. Seitsemän 6. Piste. 8-6. Kymmenen 6 oikea puoli. Oikea puoli. 10-6 eräpallo. Vaihto 7-10 eräpallo. Herra 11-7.
Aikaa. Pelataan kolmas erä, erät on 1-1. Nolla nolla. Yksi nolla. Joo, piste. Kaksi nolla. Kolme nolla. Neljä nolla. Vaihto 1-4. Taks 4. Työtä vaihto 5-2. Kuusi kaksi. Seitsemän kaksi. Seitsemän kaksi. Oikea puoli. Kahdeksan kaksi. Yhdeksän kaksi. Letpallo. 9-2. Sait sen verran myös siinä. 9-2. Joo, oikea puoli. 3-9. Neljä yhdeksän.
10-4, erä pallo. Väärin. Erä 11-4. Istos tsekka. Okei, tuomari vaihtuu. Neljäs erä. Risto Lambert syöttää loppuun olla, olkaa hyvä. Vaihto 1-0. Ja 1-1. Okei, joo. Joo. 1-1. 1-1. Stroke. 2-1. Stroke. Syötä vaihto 2-2. Ali. Asemalta 3-2. Vaihto 3-3. 3-3. Mitä? No can do. En mä nyt rupea täällä ihan täysillä huuta. 3-3. Peliä. Neljä kolme. Viisi kolme.
Vasemmalta 6-3. Seitsemän neljä. Ei lettiä. Mitä? Tämä on mun linja. Ihan oikeesti. Elettiä 5-7. Päädä. 6-7. Väärin. Vaihto 8-6. Vitsi Jari, mitä? Yhdeksän, kuusi. Kiitos. Vaihto 7-9. Pelataan let. Kahdeksan yhdeksän. Ali. Vaihto 10-8. Eräottelupallo. Vaihto 9-10. Eräottelupallo. Kymmenen, kymmenen. Yksitoista, kymmenen eräottelupallo. Ottelu Risto Ramper 3-1.